Mun suosikin yksityiskohta Trumpista on se, että Trump aikoinaan twiittasi, että I've never seen a skinny person drink Diet Coke. Ja viimeisen 30 vuotta Trump on juonut 6 Diet Cokea päivässä. Joo, ja sit se on oma nappula sen pöydän ääres, missä vaan, kun se painaa sitä joku tarjoilee, vaan tuo sille Diet Cokea ja lähtee pois. Joskus se suuttu Coca-Colalle yhtiölle, tätä mä en muista niin tarkasti, että ei nyt saada sitä sanaa, mutta se oli suunnilleen näin, että Coca-Cola has once again failed as a company, I'll still drink that garbage. Salaliittoteoria. Vieraana kaksi suurfilosofiaa. No ei, mutta tosi filosofisia kavereita. Kassu ja Jaakko. Tää on yksi mun lemppareista episodista. Mä oon varmaan sanonut tän aikaisemmin. Mutta seriously, tää on yksi lemppareista. Ja jos sä et tiedä, niin sä katot Khan Visionia. Ja mun nimi on Muttaki Khan. Kassu, tästä on ollut vähän aikaa, kun sä olet viimeksi täällä. No, eikö tosi kiva kutsua takas. Mä aina nautiskelen tilottaneen juomaan sun eksoottisia teitä. Ja viettämällä aikaa ja vaihtamalla ajatuksia hienon filosofin kanssa. Pidit lupauksen, tulit ja tulit myös ystävän kanssa. Ensi kerralla tuleeks 3 tyyppiä. Ei. Mikä tää juttu on, että lisääntyy joka kerta? Niin mä olen, ensi kerralla mä tuun sitten yhden lisäihmisen kanssa. Leikataan Kassu vähän pois tästä. Joo, Kassu on saanut liikaa screen. mä oon siirtynyt semmoiseen tuottajan rooleen, että mä oon tuolla kameran takana viittoilemassa teille ja nostamassa paperilappuja, että mistä puhutaan. Se olisi ihan hyvä. Toimiiko noi uutiset silleen, mä oon aina miettinyt. Ainakin leffoissa näytetään silleen, että joku näyttää jotain lappuja. Niin. Edelleen. Ehkä 80-luvun. niin kyllä mä laitan sen nykyään voi olla vähän vaikea. Nykyään ne saa jotain WhatsApp-tekstareja, että hei, ei puhuta tosta tai jotain. Niin, kyllä. Uutisessa. Siirry seuraavaan aiheeseen. But before we go to the next point, I have to check my WhatsApp or whatever. Who knows, man? Toi voi olla yksi salaliittoteoria. Ja mennäänkin päivän aiheeseen, salaliittoteoria. Ennen kuin me aloitettiin tämä show, niin mietittiin, että mistä me aloitettaisiin. Niin me ajateltiin silleen, että miksei kosmoksesta. Tai, no ei nyt ihan kosmoksesta, mutta maapallosta. Onko maapallo litteä vai pyöreä? Onko tämä retorinen kysymys? Tämä on retorinen kysymys ja kysymys. Mitä mieltä sä oot? Onko se pyöreä tai onko maapallo litteä vai pyöreä? No, mun pakko sanoa, että kyllä vähän se on ala-asteen niin biologia, fysiikka, geologia tunneilla. Niin tuli nukuttua. Niin. Se meni vähän ohi. Ja sitten vanhempana näin internetselauksen perusteella olen päätynyt sinne suuntaan, että en ole vielä päättänyt, että jos teillä on hyviä pointteja heittää. No, niin no siis mun mielestä niin maapallolla seistessä. Niin hyvin harvoinhan sitä kokee, että tässä niin kuin mennään mäen yli. Mm. Ja jos sä tuut mäen yli, niin sähän menet heti mäen myös alas. Mm. Ja jos olisi pyöreä, niin eikö sun pitäisi olla jatkuvasti välillä nousta tai laskea? Ja mä koen olevan niin kuin tasaisella maalla. Pääosan ajasta. Ja kun mun mielestä kokemus on kuitenkin semmoisen empiirisen ja rationaalisen tieteen niin kuin se lähtökohtainen pohja, että mitä sä voit nähdä, mitä sä voit tavallaan niin kuin tuntea. Mm. Niin eikö tällä myös se, että maapallo, vaikka toki siis niin kuin onhan niillä niin kuin tieteen tutkijoilla tiettyjä hyviä argumentteja. Senkin puolesta, että ei mahdollisesti. Ei, se on pelkkää häviöä, mutta onko tämä semmoinen harha-askel, mistä ei. Mä oon miettinyt silleen toi Flat Earth Movement. Oletteko te perehtynyt sen enempää, että ketä sitä johtaa ja onko niillä tiedemiehiä vai onko kaikki vaan niin kuin meidän kaltaisia fiksuja? Niin tämmöisiä niin kuin itsensä opettaneita. Self-made, self-taught. Joo. Sehän perustuu siihen, että sä haluat olla mukana jotain klubia, jossa tiedät jotain, mitä muut ei tiedä, ja on jotain, että mitä halutaan piilotella. Sehän on hirveän jännittävä ajatus niin kuin ihmisellä kyllä. Perustasolla. Kyllä. Ja mä luulen, että se tuo semmoista just jännitystä tietyille ihmisille. Ja sit mä luulen, että siinä on samaa kuin monissa nykyaikaisissa salaliittoteorioissa, että siitä on vähän niin kuin vaikea erottaa, että kuinka iso osa siitä on huumoria ja semmoista joidenkin ihmisten semmoista niin kuin äärimmäistä niin kuin ironiaa, missä ne ei oikein itsekään enää välttämättä niin valheenpaljastuksessa kokeessa osaisi oikein sanoa, mitä mieltä ne on. Mutta ne tietää, että niiden mielestä on vaan hauskaa olla siinä niin mukana. Ja se on monesti se reaktio, minkä sä saat varmaan ihmisiä. Joo. Joo. Ja varsinkin internetissä, kun sehän on se vanha trollaus. Että sehän on se, kun sä saat jonkun reaktion ihmisistä. Jotkuthan on semmosia, niin että ne haluaa korjata ihmisiä, kun on väärässä. Ja sit sä yrität korjata semmoista ihmistä, joka ei suostu kuuntelemaan minkälaista todistusaineistoa, niin sehän saa jotkut raivon paavan päälle. Ja toiset ihmiset sitten ne saa siitä kiksit just kun
ne lähettää sulle jotkut kymmenet eri tutkimukset, mikä perustuu, että maailma on oikeasti pyöreä. Ja sitten sanoo, että no missä se kurvi on, kun mä katson jostain korkealta, niin miksi mä en näe, kun mä horisontti yhtään kaartaa alaspäin. Jos katsotaan vaikka Itiksen torni, kun se on noin niin lähellä tässä, mä oon ollut siellä ylhäällä tai huipulla, niin eikö siinä kuitenkin näe, että maapallo on pyöreä? Ne on sitä mieltä, että se on pyöreä kuitenkin maapallo vai? Joo, tai lautanen. Siis lautanen, ja jotkut on sitä mieltä, että se on littana lautanen. Mm. Ja sittenhän se vaihtelee se näkemys, että onko se niin, että on kaksi napaa. Että tavallaan kun sä menet siihen reunalle, niin sä ikään kuin niinku... flippaat. Mutta kun niinhän se, jos sä uskot, että on navat, niin niinhän sen pitää toimia. Tai sitten on se uskomus, että se on niinku oikeasti vaan, että niinku, puhutaan Mercator-kartasta, siitä kartta, mikä on meille tutuin. Että se on tavallaan sen näköinen, että se on sellainen niinku tavallaan littana, että kun sä menet merta, niin sä vaan tuut sieltä toisaalta puolella. Mutta aika pienellä kuulustelulla, esimerkiksi sillä, että kun sä lähet USA:n länsirannikolta, ja kun sä kuitenkin päädyt sitten Japaniin, ja kun siinä niin kuin niittenkin kartalla, kun USA on tässä ja Japani on täällä, niin miten se, mikä se on se, niin kuin, onhan niitä varmasti selityksiä siihen, mutta että se on mun mielestä sun ensimmäinen mun kysymys olisi, että kun se Japani on täällä ja se USA on täällä, ja kun se kartta on littana tai maapallo on littana, niin miten me, niin kuin, kun me mennään sinne vasemmalle laidalle, niin miten me päädytään sinne oikealle? Niin, ja sitten, miten GPS ylipäätänsä? Pystytkö GPS todistaa jotenkin, että maapallo on pyöreä? No GPS-sähän on se globe niin. Ja itsessään, mutta sehän perustuu hyvin simppeliin trigonometriaan, että sä tarvit kolme pistettä, ja sit kun sä tiedät niin tätä kaksi niistä, niin sä voit laskea sen kolmannen. Ja sehän laskee jo niin kuin kurvin mukanaan itsessään, että jos joku sitä yrittää käyttää laskelmoiden uskoen se, että joku on littana, niin sit se menee joka kerta väärin. Ja mielenkiintoista on se, että niin kuin vuosisatoja vanhat keksinyt, kuten sextantti, mikä se on suomeksi. Liittyykö se seksiin vai? Ei ole mulle mitään käsitystä, mä en tiedä missä puhutaan. Tää on hyvin epäintuus. Me ollaan jännolla jännityksessä. Ei kannata nyt ottaa tästä niin tätä kuunnelmasta mitään oikeasti niin kuin vakavasti. Mutta siis tämä, millä niin kuin merenkulkijat mittaili ennen tähtien perusteella, horisontin perusteella, niin tämähän perustuu siihen, että on kurvia. Ja jollain kostilla nekin onnistuu aina pääsemään sinne, mihin on menossa. Kyllä. Tietenkin huonomman prosentilla kuin nykyään, mutta onnistuivat. Ja mutta pala... Niin... Se oli, siitä varmaan tulee se sanonta, että turilla ne laivat. Onko niin mitään flat earthilaisilla ja mun homeilla, onko niin mitään niin kuin sellaista solid tai hyvä argumentti, että mikä voisi olla? No, muu kuin se empiirinen, että hei, eihän tämä... No, mutta mä luulen, että ihan oikeasti se on se syy, miksi on saanut niin ison pohjan kuin se on saanut, että se on semmoinen... Meitä ympäröi paljon semmoista teknologiaa ja semmoisia niinku fyysisiä ilmiöitä, mitä me hyväksytään ja osataan niinku koulupohjalta selittää, mutta mitä me ei välttämättä oikeasti ymmärretä. Niin kun on, että kännykän käyttäjistä kolmasosa ei oikeasti tiedä, miten VLAN tai edes radiotaajuudet toimii. Ne saattaa sanoa, että joo, radiotaajuudet, mutta et sitä syvempää käsitys niille ei ole. Ja Flat Earthin muun muassa nerokkuus on se, että se perustuu semmoiseen asiaan, mikä meidän on vaikea jokapäiväisesti, varsinkin kaupungissa liikkuessa, nähdä. Meressähän tavallaan jossain vaiheessa sä et näe enää horisonttia, joka vähän niin kuin viittaisi siihen, että se mahdollisesti kurvaa. Mutta että tavallaan kaupungissa sitä on vaikea nähdä. Ja sitten mä luulen, että sen toinen syy, miksi Flat Earth on niin suosittu, on, että se ei ole suorastaan, se on kiusaa. Se on niin kuin kiusaa ihmisille, jotka on todistaa sitä oikein, mutta se ei loukkaa ketään. Et johonkin muihin salaliittoteorioihin liittyy vähän semmoista, että sun pitää niinku uskoa pahaa jostain ihmisryhmästä tai sellaista. Ja se vaatii sitten semmoisen toisen asteen sitoutumisen joltain Flat Earthilta. Mutta Flat Earth on tietyllä tavalla aika viatonta, koska lukuun ottamatta jotain niinku vihaisia maantieteilijöitä, niin kuin nobody gets hurt niin sanotusti. Niin, mutta sitten eikö toi Flat Earth kuitenkin liitetä sitten muihin teorioihin ja salaliittoteorioihin silleen, että okei, nyt kun maapallo on oikeasti littana ja... kuitenkin kaikki valtiot ja kaikki kohtelee sitä ihan kuin se olisi pallon muotoinen. Niin sitten on silleen, että joo, no koska tiedätkö, valtiot ei halua tietää. No, tai niin kuin kertoa. Eikö niillä ole niin kuin linkki periaatteessa? Mä uskon, että se on semmoinen niin kuin pato. Siinä vaiheessa, kun sä oot valmis uskomaan tollaista, niin sä oot valmis uskomaan, ja hyvin, se kynnys on hyvin paljon matalampi uskoa, että kuulaskeutuminen oli feikki. Kyllä. Tai niin kuin, on olemassa semmoinen valtava ihmisryhmä, jotka haluaa pitää sulta asioita ja niin kuin dominoidakseen sua. Ja kun on pakko olla sellainen ihmisryhmä, koska
niin kuin Flat Earthikin vaatii, jos sä oikeasti siihen uskot niin kuin sydämestäsi, se vaatii niin ison salaliiton, että on pakko olla jonkinlainen hallitseva ryhmä, joka muuttaa asioita. Ja kun sä oot hyväksynyt, että on hallitseva ryhmä, joka muuttaa asioita, niin silloinhan sulle syntyy sellainen paradoksi, missä sä alat uskoa, että ne muuttaa kaikkea. Ja kaikki todistusaineisto, mitä sä näet, jotka niinku tukee sun visiota, niin se tukee sun visiota. Ja kaikki todistusaineisto, mitä sä näet, joka ei tue sun visiota, niin sit se on sen päättävän elimen muokkaamaan. Tavallaan, että se on niinku enää mahdotonta saada semmoista informaatiota, mikä ei niinku muuta sun maailmankuvaa. Ja sit muut salaliittoteoriat, niissä on jotain perää, enemmän tai vähemmän. Jopa tässäkin on perää tietyllä tapaa, niin, mutta se perustuu siihen empiiriseen kokemukseen, että sä koet, että on tosi littana, missä me ollaan. Ja se, joo, ja sehän on hyvin perinteinen niin kuin psykologinen juttu, että sitä sä löydät, mitä sä mittaat. Kyllä. Ja jos sä niin kuin etsit johtolankoja, niin kuin Jakko hän sanoi, että sä etsit johtolankoja jostain, niin voit olla varma, että sä löydät niitä niin kuin joka kerta, mutta sulla ei ole vaan minkäänlaista niitä kontekstia, niihin tai oikeita ymmärrystä, että sä niin kuin sivuutat kaiken, mikä on relevanttia, ja sä löydät sen, mikä on sulle semmoista 40. Sä puhuit tuosta kuun laskeutumisesta, ja mikä siinä oli, että miksi se olisi feikki? Mä oon kuullut siitä, mä itse asiassa, musta tuntuu, että mun faija joskus niin kuin puhui tästä. Mä en tiedä, ottiko se niin kuin kantaa siitä, mutta se niin kuin kyseenalaisti sitä. Eikö se ollut se kuva, että miksi se lippu niin kuin liehuu siinä? Tai joo. Siinä on niin, kuin niin paljon. Siellä on joku... Siinä kuvassakin on joku kivi, minkä joku neropatti on pystynyt identifoimaan, että se on jostain Hollywood-lavastesetistä. Tästähän on ihan kaikki mahdollista. Se paras tarina, mihin siis ihan niinku huolestuttavan tai optimistisen vähän riippuen sen näkökulmasta niinku määrä ihmisiä uskoahan on se, että Stanley Kubrick ohjasi sen, niinku sen tavallaan kuvaukseen. Ja sitten kun Stanley Kubrick kuoli... Niinku, nuorena, mutta ei nyt niin kovin nuorena, sit kun sä oikeesti niin tutustut asiaan, niin sit sekin liittyy, sen niin murha liittyy siihen tavallaan, että sitä ei siis murhattu. Mutta että se niin murha liittyy siihen, että tätä salattiin. Mut, ja siinä kuun laskeutumisessa, siinähän on tavallaan, kun sä sanoit, että niissä on sellainen tietty totuuden jyvä. Ja niinhän niissä on. Ja salaliittoteoriat, niin tämän tyyppiset, semmoiset, mä niin tykkään ajatella niitä Men in Black-teorioina. En viitaten elokuvasarjaa, vaan siihen, että on olemassa jonkinlainen virasto tummaan pukeutuneita miehiä, jotka niin hoitelee varjoissa asioita. Ja nehän on hyvin amerikkalainen ilmiö, ja kyllähän siinä perällä on se totuus, että niin kylmänkin sodan aikaa, kun kuussa käytiin, niin Amerikassahan tehtiin paljon hämäriä asioita. Etelä-Amerikkaan sotkeuduttiin hämärillä tavalla, ja kansalaiset jollain tasolla ymmärsivät, että tietyt asiat meiltä niin salataan, ihan niin oikeastikin. Ja niin kuin tähän nykypäivänäkin. Kyllä, ehdottomasti, mutta tavallaan silloinkin. Niin silloin se niin kuin periaatteessa oli uusi ilmiö. Mutta silloin se oli vielä niin, kuin niin hyväksyttyä. Joo. On ja se parempi, nähtiin, että me ei tiedetä kaikkea. Just näin. Ja meillä on sellainen suuri vihollinen idässä. Mutta se suuri vihollinen idässä on mun mielestä se paras puolustus sille, miksi kuun laskeutuminen tapahtuu. Koska se, mitä ne ei osaa selittää, on, kun se koko kuussa käyminen perustuu asekilpailuun ja semmoiseen vähän semmoiseen niin kuin tiedätkö, laitetaan vastakkainasetteluun niin, Neuvostoliiton kanssa, niin jos USA oikeasti feikkasi sen, niin mikä insentiivi Neuvostoliitolla, kun niilläkin oli kuitenkin omat niin kuin avaruustutkijat, ja ne täysin osa sanoa, kävikö jenkit kuussa vai ei, niin mikä insentiivi niillä oli valehdella siinä mukana, jos olisi voinut vaan vetää niin kuin USA housut alas ja sanoa, että höpö höpö, tiedätkö? Joo, mehän jollain millainen mittas pystyisi itse niitä sen radioliikenteen tai johon niin, ratkaisi sieltä. Ja jenkit myös jätti sinne semmoisen peilautuvan pinnan. Mä en tiedä, miksi sitä sanotaan kuun pinta. Niin pystyy edelleen käsittääkseni tänä päivänä ampumaan laaserin. Ja sitten sä pystyt kimmottaa sen takaisin johonkin pisteeseen. Ja ellei mä aivan väärin, niin väärässä. Ja tää on mun mielestä semmoinen, mikä niin monesti unohtuu. Kuussahan käytiin joku muutama kerta. Se viimeinen kerta on joskus 70-luvun lopulla. Mutta niin kuin ainakin sinne niin kuin lähetettiin. Mutta mun mielestä se oli ihmislaskeutumisiakin Armstrongin ja Aldrinin jälkeen. Joo, ne lopetti ne hyvin aikaisin, mikä tavallaan niin kuin varmasti ruokkii näitä, että siellä ei enää 90-luvulla käyty. Mutta ei se ole niin, että siellä oltaisiin ainoastaan se yksi kerta niin kuin mukaan käyty. Joo. Hieno vitsi, mikä on kuulla laskeutumisesta kerrottu. Niin, kun se jenkkien lippu laitettiin sinne niin radioaktiivisen säteilyn takia, se siitä tulee haaleen. Ja nykyään käsittääkseni liput on valkoisia, niin se vaan näyttää siltä, että ranskalaiset olisi käynyt se. Onko se Ranskan lippu, se valkoinen väri vai? Se on, valkoinen lippu tarkoittaa antautumista, koska ranskalaiset antautui ensimmäisessä toisessa maailmansodassa. Niin aah! Pelkureina, toisinkin jos aika lailla ilman syytä, koska ovat
että ne tukui siellä lukuisia sateen. Mä en tiedä, että mä tulin tämmöiseen anti-frankofoni podcastiin. Ja mä haluan virallisesti ottaa nyt lausun, että mun mielestä Ranska ja Ranskan kansa on ihan niinku hyviä ja kaikkein parasta heille. Joo, hyviä tyyppejä on, joo. Ei vaan tykkää tappaneista niistä. Ei, mutta välillä, you know, joskus luovuttaminen on oikea asia. No en mä tiedä. Said no real man ever. Käy nyt liikaa aikaa. Tämä oli tämmöinen hyvin vanha, niinku, tämmöisen niinku isäluokan vitsi. Mä oon lojaali trendi. Mä oon taistellut Kassun kanssa sotiin. Jos Kassu sanoo jotain, mua ei kiinnosta, onko se oikein tai väärin. I got his back. Se on ihan oikein. Mä luulen, että susta sä oot niinku hyvällä polulla noita salaliittoteorioita kohtaan, koska tämmönen semmonen niinku ulkopuolisten tekijöiden poissulkeminen on hyvä semmoinen lähtökohta. Joo, mä oon kehitellyt tässä pari hyvää teoriaa, jos haluat tämän jälkeen kuunnella, niin voidaan katsoa, että saadaanko me millainen kultinpoikainen keksittää. Salaliittoteoriat jotenkin liittyy enemmän jenkkeihin, kun ne on tehnyt vähän shady juttuja. No, mun teoria asiasta on silleen, että jos sä haluat olla niinku top of the food chain niin sanotusti. Mitä se on suomeksi? Ketjun, ruokaketjun huipulla. Apeksaalistaja. Niin. Okei, toi oli nyt uusi sana mulle. Tää on liikaa. Mut kuitenkin, jos sä haluat olla niinku top of your game, niin sun pitää periaatteessa vähän niinku cheattaa tai tehdä sellaisia asioita, mitä ne muut kilpailijat ei tee tai edes osaa ajatella. Se tekee susta niinku mestarin tai se, joka hallitsee sitä. Niin sen takia monesti joudutaan tekemään sellaisia vähän oudonlaisia juttuja. Esimerkiksi Operation Paperclip, missä otettiin Natsi-Saksasta tiedemiehiä ja sitten pistettiin NASAan. Ja ne on tyyli niitä tyyppejä, jotka teki ne raketit ja joilla lennätettiin sinne kuuhun. Niin jenkeihin liittyy tosi paljon näitä salaliittoteorioita. Ja sen takia mä halusin mennä niinku meidän elinkauden isompaan tapahtumaan. Ehkä niinku... Mä sanoisin, että historiassa on kaksi asiaa, mistä puhutaan kaikista eniten. Ei jenkkien holokausti, vaan juutalaisten holokausti ja sitten sen jälkeen 9-11. Ja nämä on semmoisia kaksi niin kuin merkkitapahtumaa, mitä meillä on niin kuin jatkuvasti sanottu never forget. Never forget holocaust, never forget 9-11. Kummatkin on mun mielestä tosi pahoja niin kuin tapahtumia, miten niin kuin normaali ihmisille tapahtuu, jos me se ei ole kovin vahva näkemys sulle, että me voidaan kaikki yhteydessä siihen. Tolleen niin kuin eduskunta ihan noilla niin puheella kannata mennä. Joo, mutta siis just to make clear, että mä en mitenkään sano, että se on hyvä asia, jos joku, joka on niinku syytön, joutuu kokemaan tollaisia asioita. Holocausti tai... Sinun kertoo meidän ajasta jotain, että pitää sanoa, että holocaust bad. Niin, kyllä. Se... Aloitetaan holokaustista. Nei, onko holokaustauksesta mitään salaliittoteoriaa? No itse asiassa tämä oli minusta sellainen mielenkiintoinen... Niin kun... Holokostihan liittyy hyvin ikäviä salaliittoteorioita, jotka perustuu ihan niin kuin siihen niin kuin jo määrään. Ja juutalaisiinhan liittyy hyvin paljon salaliittoteorioita. Ja nykyaikaisen semmoisen salaliittoajattelun, niin kuin mun mielestä semmoisena esikoisteoksena, salaliittoihin oli aina, että niin kuin eri tämmöisiä fanaattisia uskonliikkeitä ja muita, jotka usko maailman loppuun, tai siihen, että kuningas ja paavi suunnittelee jotain, niin niitähän on niin kuin keskiajalta, ja mä en ole lukenut niin paljon antiikkiä, mutta varmasti antiikissakin. Mutta se on se nykyaikaisen salaliitto niin kuin ajattelun, mun mielestä semmoinen yksi avainteos, on semmoinen Venäjässä 1900-luvun ihan alussa julkaistu kirja kuin The Protocols of the Elders of Zion, joka oli tämmöinen muka, täysin siis keksitty teos ja todistettiin sellaiseksi, mutta muka perustui tämmöiseen juutalaiseen illuminaatiryhmän niin kuin kokouspäiväkirjaan, josta ei 1800-luvun ihan lopulta. Ja siitä muun muassa Henry Ford, tämä Fordin perustaja, joka oli antisemitti, niin painoi 500 000 kopiota ja jako ympäri jenkkejä. Sitä käytettiin Natsi-Saksassa tämmöisenä opetustyökaluna. Ja se on yhä jollain tämmöisillä niin kuin oikeisto- ja muilla tämmöisillä internetin kulmilla. Niin sitä yhä niin kuin jaetaan semmoisena avainteoksena. Ja siitä mun mielestä lähti semmoinen yhdenlainen usko siihen, että hei, joku tämmöinen meitä suurempi taho ohjaa tätä kaikkea. Ja sehän on ihan ilmiselvästi antisemitististä ja niin kuin väärin. Mutta siinäkin, kun me puhuttiin siitä totuudenjyvästä, niin siinähän on se pieni totuudenjyvä, että taloushan oli muuttunut hyvin uutena juttuna siellä toistelun alussa sellaiseksi finanssivetosemmaksi. Ja enemmän käytiin kauppaa valtionrajan ulkopuolella ja oli tämmöisiä talousinstituutioita, joiden vaikutus ihmisten elämään oli tavallaan niille ulkopuolinen. Ja se, niin kun, sehän luo sen mahdollisuuden liittää siihen joku tämmöinen niin kuin naama, jolla nyt ei ole oikeasti asiakkaan mitään tekemistä. Mutta ne on niin kuin mielenkiintoisia, miten tämmöisiä... Kyllä. Ja sitten tuommoisessa niin kuin puhuit, että syydyttiin finanssivetoisempaan, että tuli just nämmöiset pankit rahan lainauksesta, tuli yhtäkkiä niin kuin ihan valtava,
valtava business, mitä se oli tietenkin aina ollut. Ja, koska juutalaiset oli niissä instituutioissa vahvasti mukana. Kyllä. Ja sitten monesti niin sanottu kantaväestö jäi niin suhteellisesti pienemmälle osalle, niin sitten heitähän oli helpompi tietenkin nostaa niin, sinne, koska kyllä. He olivat myös näillä instituutioiden johdossa. Eikö se ole jotenkin me ihmisille, että jos jollain menee paremmin, jollain on jotain parempaa, niin sitten aina toivoo, että jotain huonoa niille tapahtuisi. Tiedätkö, niin. Mitä meinaan? Kyllä. Et välillä mä huomaan sitä itsessäni silleen, että sitten mä vaan mietin silleen, että miksi mä edes ajattelen näin, että ei mun pitäisi olla iloinen toisen puolesta, eikä silleen, että no vitsi, toi sai ton niin. Jutun tai niin edelleen. Se ajatus käy. Kyllä. Sitten mä huomaan itsensä, mä oon silleen, hey, I should stop thinking like this. Ja jollekin niin kuin sellaiselle perustyötä tekevälle väestölle se varmaan houkutus siinä olikin. Se myrkyllinen asiahan on, niin kuin kun mä mainitsin Henry Fordin. Mm. Henry Fordillahan ei ollut mitään syytä olla niin kuin nolostunut omasta menestyksestänsä. Mm. Ja se, että sillä on semmoisia ajatuksia, niin mun mielestä se on, kun se oli kuitenkin koulutettu mies ja niin kuin aikansa suurhenkilö, niin sehän kertoo semmoisesta vaan niin kuin syvälle yhteiskunnassa juurtuneesta niin kuin epäuskosta tiettyjä kansanryhmiä kohtaan, jotka loi semmoisen niin kuin fertiilin maaston sitten tällaiselle niin kuin salaliittoajattelulle. Joo, ja siis pakko sanoa vielä tälleen, niin kuin, että jos huomaa niin kuin monet menestyneet juutalaiset, ja niitä on tosi paljon, mutta niissä kaikissa huomaa, että niillä on tosi kova grindi päällä, että ne on tosi grindaajia, että ne grindaa tosi kovaa, että ei ne ole sinne noin vaan päässyt. Tietenkin, että onhan suhteet ja niin edelleen, mut jonkun on pitänyt päästä ekaksi, puskea sen läpi ja sitten... Kyllä, kyllä. Ja kansanryhmänhän niillä oli jossain pitkään niin suurin älykkyysosamäärä, niin kuin mistä. tämä oli hirveä, mä en tiedä kuka tämän tutkimuksen oli tehnyt, mutta heillä oli niin kuin selvästi, ja sitten tietenkin niin kuin prosentuaalisesti heillähän on niin kuin tosi kovat mediaanitulot jossain Jenkessäkin historiallisesti. Mutta sehän perustuu pitkälti samaan, mihin niin kuin monen muunkin tavallaan etnisen ryhmän. Että aasialaisillahan on Yhdysvalloissa ollut vähän samanlainen, niin kuin Itä-Aasiassa. Joo, niin ollut niin kuin samanlainen tavallaan semmoinen menestystarina. Että ovat tulleet niin kuin ensimmäisten kiinalaisten aaltojen jälkeen, jotka olivat hyvin köyhiä, niin ovat niin kuin tavallaan viimeisen vuosikymmenen aikana tulleet emigroineet ihmiset, niin ne on ollut niin kuin suhteellisen menestyneitä ja ovat selvästi niin kuin omasta kulttuuristaan tuoneet sen asenteen, että on tärkeää käydä kouluja, on tärkeää päästä kouluihin sisään ja ensimmäisen sukupolven niin kuin maahanmuuttajat on valmiita tekemään huonompiakin töitä, mutta sitten niin pakottaa suunnilleen lapsensa kouluihin, jotta saadaan sitten tavallaan semmoiseen yhteiskunnalliseen järjestelmään. Mutta että semmoisessa liikaa etnisen ryhmän analysoimisessa missään kulttuurisessa kontekstissa, niin mun mielestä siinä ollaan sellaisen rotuopin, niin kuin, että kuitenkin on myös materialistisia totuuksia, jotka vaikuttaa asioihin. Niin kuin musta-ihosten ihmisten menestys Amerikassa ei todellakaan ole liitännäinen niiden niin kuin, tavallaan älykkyysosamäärään, vaan siihen, miten se yhteiskunta on niitä niin kuin, pitänyt sivulla loppuun saakka, niin kuin viimeiselle vuosikymmenelle saakka. Et mun mielestä niin kuin, liikaa ei pidä myöskään uskoa semmoiseen. Että... Kyllä, ja toi on mun mielestä tosi hyvä pointti, että... Niin kuin, kun aletaan puhumaan erilaisista niin kuin, ihmisryhmistä, oli sitten etnisiä tai muutenkin, niin ne, jotka alkaa puhua niitä, niin nehän pakottaa sitten muutkin puhumaan niitä. Ja sitten kun oikeasti niin kuin itsekin viittasi tuollaisia ihmisryhmiä koskeviin tutkimuksiin, mitä alkaa puhua, niin sehän on just semmoista, mikä luo semmoista erottelua, että edes pitää keskustella niistä ihmisryhmien eroista. Niin, eli tämä on disclaimer. Nyt kun me ollaan sanottu, että me ei olla niin kuin... virallisesti meillä on rasisteja. Kaikki mitä me sanotaan. Nyt me voidaan aloittaa meidän show kunnolla. Mennään 9/11. Mä oon ite niin kuin muslimi ja itse asiassa mun isä on imaami. Mä tuun tosi uskonnollisesta perheestä ja mä koen itteni uskovaiseksi, sanotaanko näin. Ja yritän parhaani. No en mä yritä parhaani, mutta jotain siltä välistä. Ei tarvi mennä sille. Joo. God, you know me. I'm cool. Niin 9/11, niin kuin juutalaisille se holokaust oli niin kuin iso juttu, mitä ne muistaa. Niin 9/11 on tietyllä tapaa muslimeille semmoinen iso pyhä asia. No ei se ole pyhä asia, tämä huono läppä. Mutta siis semmoinen asia, mikä muutti, miten meitä katsotaan. Niin kuin sen päivän jälkeen meitä ei enää katsottu samalla tavalla. Ja mä muistan, kun mä olin silloin joku 10/9. Ja mä olin itse asiassa Bangladesissa käymässä mun vanhempien kotimaissa. Ja sitten mä vaan näin toinen, että mä oon silleen, what? Tiedätkö? En mä edes itse älynyt lapsena, ja sitten mä vaan huomasin, että kaikki puhu siitä, koko maailma puhu siitä. Ihan sama, että se Bangladesissa, Jenkeissä tai Suomessa, kaikki puhu siitä. Ja se niinku ilmiönä, että kuinka vahva se oli, semmoinen yksi teko, minkä jokainen tiesi melkein niinku 24 tunnin aikana, tiedätkö? Niinku, että on silleen, wow.
what is this? Ja sitten sen jälkeen niin kuin islam nostettiin pöydälle, vaikka sanottiin, että tietynlainen islam, mutta sitten ihmiset vähemmän niin kuin erottelee sitä, että huntu päässä, paita päällä, että okei, toi on varmaan tommonen. Ja sitten mä muistin, kun me lennettiin takas Bangladesista Suomeen, ja mun isä ostaa tosi paljon uskonnollisia kirjoja, kun se on imaami ja se tykkää itse lukea niitä ja sitten niin kuin opettaa hänen moskeassaan, niin sit se oli niinku eka kerta, että silleen, että faijalla on täynnä jotain islamin kirjoitia, että se oli silleen, joo, mitä sä teet siellä? Miksi sulla on näin paljon tällaista kirjaa ja niin edelleen? Sitten faijalla oli vaan rehellinen siitä. Ei tullut mitään isompaa hässäkään, mutta mun point being, että toi on niinku tosi lähellä sydäntä ja sit mä oon itekin ehkä kuullut tietynlaisen salaliittoteoristiin. Mä en sano silleen, että okei, onko se näin tai niin, mä en itse tutkinut sitä asiaa. Mutta mun mielestä tuossa on tosi paljon sellaisia kysymysmerkkejä, että okei, miksi tästä asiasta ei puhuta niin, niin objektiivisesti, tai siis miksi tätä ei niinku tutkita enemmän objektiivisella linssillä, että jotenkin siinä on aina se jenkki silleen, että no meihin hyökättiin ja meitä kohtaa tehtiin väärin. Varmasti heihin hyökättiin ja tehtiin väärin, mutta sille toiselle puolelle ei anneta niin paljon niinku jalantilaa, niin kuin Edward Snowden puhuu tuosta aiheesta, että miten CIA, FBI ja NSA, ne ei ilmoittanut ihmisille, vaan ilmoitti omille jengille, että hei, evakuoitukaa. Ja sitten myöhemmin niin kuin kansa joutui kärsii siitä, niin hänellähän meni niin kuin usko siihen niin kuin oman valtion puolustukseen, koska valtion niin kuin puolustajat, niin heidänhän pitäisi antaa periaatteessa oman henkensä ensin. Ne on vähän niin kuin sitoutunut siihen ainakin kirjallisesti. Mutta mennään, tämä on tämmöinen, niinku, mikä tämä sanotaan, tämmöinen pre-info tähän hommaan. Niin mitä kaikkea 9-11 on sanottu? Niinku, että okei, puhutaan ekaksi, että mitä se on. Tai mikä on semmoinen yleinen tietämys. Ja sitten mitä eri teoriat ja versiot siitä sanotaan. No, mitä siitä ei ole sanottu? Niin, että jos haluaa niin itse googlettaa Tower 7 tai Jet Fuel Can't Melt Steel Beams, niin näitähän löytää näitä tällaisia niin kuin näkemyksiä. Kai se yleinen ymmärrys siitä, niin kuin, mä en ole sen tarkemmin sitä tutkinut, mutta ihan vaan tällainen niin kuin, tavallaan uutisten perusteella on se, että kaksi lentokonetta kaapattiin, ensimmäinen osuu yhteen torniin ja toinen osuu sitten. Pentagoni oli se. Ei, niin siis ei useampi lentokone kaapattiin samaan aikaan. Yksi ammuttiin alas, yksi osui Pentagoniin, mutta se ei ilmeisesti tehnyt hirveästi tuhoa. Kaksi osuu maailman World Trade Centeriin ja yksi ammuttiin alas, johon liittyy ainoa sellainen niin kuin salaliittoteoria, johon mä en nyt usko mihinkään. Niin kuin muista, näissä kannattaa vähintäänkin niin kuin se agnostinen. Mutta se, että Cheney saattoi sanoa, että se lentokone ammutaan alas ilman kysymättä Bushilta, niin todistusaineen saattaa viitata, että se on totta. Sillä nyt ei ole tavallaan osa eikä arpaa niin sen suurempaa asiaa. Niin. Ja se on hyvin uskottava mikäli tietää yhtään siitä sen hallituksen toimista. Mutta kyllähän se niin kuin mun mielestä se salaliitto 9-11 ei ole se, mitä tapahtui siinä päivänä, vaan se salaliitto on se, millä tavalla niin kuin semmoinen neokonservatiivinen niin kuin tavallaan vähemmistö yhdysvaltalaisessa politiikassa ja sitten niiden semmoiset liittolaiset aseyhtiöissä ja muualla, niin mun on vaikea uskoa, että niillä oli kättä tässä niin kuin tapahtuman suunnittelussa. I tend to accept the story we are told, mutta se, kuinka valmiita ne oli aloittamaan kaksi sotaa niin kuin välittömästi sen pohjalta, jotka ei vieläkään kumpikaan loppunut, niin kyllähän siinähän on semmoinen salaliitto, niin kuin, tai salaliitto, mutta et kyllähän se vähän vaikuttaa siltä, että niiden sotien niin kuin konteksti tämmöiseen, kuitenkin niin kuin Bin Ladenhan oli Saudi, ja Saudi, joka on niin kuin noiden Yhdysvaltain suuri liittolais, niin niihin ei ole mun tietoisesti vielä hyökätty, mutta kahteen muuhun niin kuin muslimivaltioon on hyökätty. Ja Iraki, olisi Hussein sitä mitä mieltä tahansa, niin siinä ei tarvinnut ihan hirveästi tekemistä olla kuitenkaan niin kuin World Trade Center iskujen kanssa. No siinähän se suuri salaliittoteoria onkin, että miten se masinoitiin kuin joku PR-tempaus laukaisemaan niin monta eri asiaa. Että sehän on se, mikä nostetaan eniten. Että jos ne olisi vaan niin ottanut jonkinlaisen kannan ja hyvin puolustavasti lähestynyt sitä asiaa, niin eihän siinä olisi sitten mitään. Että on tässä. Ne oli niin valmiita reagoimaan siihen tilanteeseen, niin monella eri tapaa, niin nimenomaan masinoimaan sen semmoiseksi propagandaksi. Ja se Afganistanin sota on vielä semmoinen, että sen niin kuin
siis geopoliittisessa niin kuin pelissä, niin sen vielä jollain tavalla niin kuin, tästä sovata istuen, niin mä en niin saa, että mikään sota on hyvin tai oikein tai väärin. Mm. Mutta tavallaan sen vielä ymmärtää, miten se niin kuin tapahtuu. Se oli looginen. Niin, se on niin looginen siirto. Niin kuin, mutta että se, että mikä se syy oli siinä? Mä en niitä nyt. No siis se niiden perusteluhan on se, että Taleban ja Al-Qaeda oli, jotka siinä niin kuin, itsekin ottivat niin kuin vastuun, niin olivat niin kuin afganistanilaisia sotilasjärjestöjä. Se oli semmoinen kylmän sovan näyttämä jo pitkään. Niin. Nehän oli aseistanut niitä muhajidin. Muhajidin tarkoittaa ne, jotka niinku tekee jihad periaatteessa. Mutta toi oli semmoinen yksi asia, mitä mä aina niinku kyseenalaistan. Silleen, että aina jos Euroopassa tapahtuu jotain, sanotaan, että mä puukotan sut, että se suuraa Allah-horpaa, että siihen kylkeen. Sille leimana. Niin sit joku isisäijä on silleen, että joo, my homie, my homeboy there, tietsä, can't vision, tietsä, shout out, you did it, tietsä. Niin, totta kai ne ottaa vastuut, koska joo, se on niiden agenda. Niiden agenda on vaan, tietsä, tehdä kaos. Joo. Pretty much. Ja tää ei oo mun oma vitsi, että joku joskus sanoi, että ISIS on vähän niinku semmonen paikallinen DJ. Että jos kukaan räppäri lyö läpi niiden kotikaupungista, niin on välittömästi radios sillä lailla, yeah, he's one of my boys, että mulla on ollut niinku paljon tekemistä sen alkutuotannon kanssa. Joo, että iso H on mun läheinen tuttu, niinku one of us. Ja et siinä varmaan nyt jengi luulee oikeasti, että iso H on Isiksen kanssa tekemisissä. Ei, siis tämä liittyy tähän niin rap-tuottaja riffi. Mutta että niin kun, et siinä on varmasti tietty totuus, että ne niin kun järjestöt näkee omaksi edukseen ottaa niin kun, vastuu ihmisistä. Ja jotkut että yksinäisten susien tekemät niin kun hyökkäykset, jotka saattaa perustua johonkin nettipropagandaan, niin kun, se, että miten ne nyt oikeasti liittyy johonkin sotaan, mitä käydään niin kuin monen sadan kilometrin päässä tai monen tuhannen kilometrin päässä, niin sitähän on niin kuin vaikea sanoa. Niin, ja sitten se aina puhutaan radikalisoita. Niin kuin, mä uskon, että he olivat aika radikaaleja ja valmiiksi. Niin, mutta et sitten taas ihmiset, jotka lähtevät niin kuin... Jos ne lähtee ihan niin kuin maailmalle, niin sitten puhutaan vähän... Joo, et jos sä lennät Briteistä niin kuin Syyriaan, sama kuin ne äärioikeistolaiset, jotka niin kuin Suomestakin on muutama lähtenyt, mun ymmärtääkseni, jotain ex-sotilaita, niin Ukrainaan sotimaan... Tai niin sitten Israeliin menee monet myös vapaaehtoisesti. Joo, niin ne, onhan siinäkin vähän semmoista tavallaan, että et jos sä oot valmis lähtemään jonnekin muualle sotimaan niin kuin... Suomeenhan tuli aikoinaan muualta ihmisiä sotivaa silloin niin kuin ensimmäisessä niin kuin talvisodassa, ja kai siellä voi olla hyvätkin perustelut joskus, mutta että onhan se semmoinen radikaali liike ehdottomasti, mutta että sitten semmoisten niin kuin ihmisten tekemät väkivaltateot, niin vaikka niihin liittyy sama ideologia, niin tämä just mitä sä sanoit, että onko jollain niin kuin puukotuksella Berliinin kadulla nyt oikeasti mitään tekemistä niin kuin kalifaatin kanssa, joka taitaa olla vähän niin kuin häviöllä muutenkin niin kuin Lähi-idässä, niin ei ehkä. Mun on pakko heittää pari settiä tälleen muslimina, tunnollisena muslimina, mun pitää tässä puolustaa uskontoa. No ei. Mä en tiedä, niin kuin auttaako tämä mun niin kuin agendaa vai ei, mutta siis ylipäätään se, kun me puhutaan kalifaatista, ja itse asiassa eikö se ole pari viikkoa taaksepäin tai viikko taaksepäin, että se Bagdadi äijä. Joo, niin se tapettiin. Olisiko 3 viikkoa? 3 viikkoa. Kela, Trump sai jotain tehtyä, I guess. No kalifaatista sen verran, että et se riippuu vähän silleen, että millainen muslimi saa, tai miten sä uskot niin kuin islami ylipäätänsä. Että onko islamin tarkoitus luoda valtio, joka tietenkin muslimien mielestä oikeudenmukaisesti niin kuin hallitsee koko maailmaa? Tai onko se niin kuin suuri osa muslimit ja minä mukaan lukien, ollaan sitä mieltä, että islam on tietynlainen elämäntapa ja traditio, ja jota eletään, ja siinä pääpointtina pyritään oikeudenmukaisuuteen. Ja sitten se on vaan silleen, että miksi tästä on niin paljon kysymysmerkkejä. On silleen, että monet asiat, periaatteessa meidän niin kuin Jumala ei sano Koranissa suoraan asioita, mitä pitää tehdä, vaan antaa suuntaa antavia. Et esimerkiksi pointti vaan siinä, että islamissa on tietynlaisia sellaisia direktiivejä, jotka niin kuin jonka pointti on mennä semmoisen rauhaan ja vapauteen, tietysti. Mm. Ja sit toiset taas näkee silleen, että ei, koska muslimit perusti kalifaatin. Ensinnäkin siinäkin on sellainen asia, että jokainen kalifaatti, ne teki omia lakeja, vähän niin kuin valtio ylipäätänsä. Ja sun pitää muistaa, että arabit ennen kalifaattia, niillä ei ollut omaa hallintojärjestelmää niin kuin valtio. Ne oli vaan heimoja.
Ja periaatteessa Muhammed oli, sellainen sanotaan niin kuin rauha hänen kanssaan, niin oli ensimmäinen arabi, joka yhdisti kaikki arabit. Ja ei pelkästään yhdistänyt arabeja, vaan sanoi, että kaikki ihmiset on samanarvoisia. Mikä oli siihen aikaan sille, what? Tiedätkö, että ei me olla samanarvoisia. Väriero oli yksi asia, että tummaihoisia niin kuin nykyaikaakin katsotaan niin kuin alaspäin, ei kaikki tietenkään. Ja sitten oli myös heimoero, jos tuut huonosta heimosta, niin silleen, että sä tuut tosta heimosta ja ei anneta niin kuin, pistetä niin kuin omiin lapsiin naimisiin toisen heimon kanssa. Ja tuollaista heimopolitiikkaa, mikä näkyy myös esimerkiksi Somaliassa. Et mä tiedän monia somalialaisia, jotka ei pääse vaikka naimisiin keskenään, koska ei me haluta ton klaaninkaan mennä naimisiin. Jopa Suomessa tällä hetkellä, että nyt kaikki somalialaiset vihaa mua. Paljastin teidän salaisuudet. No, I love you guys. Ei tietenkään kaikki somalit, vaan jotkut. Ja yleensä se on vähän vanhempaa sukupolvea, ja sitten uudemmat sukupolvet on niinku kasvanut siitä yli. Ei ehkä välitä siitä niin paljon. Mutta takas 9-11iin, ja miten se meni? Eli missä on se salaliittoteoria? 9-11 itsessään on niin iso tapahtuma, ja siinä on niin paljon noita niinku kysymysmerkkejä, mutta ehkä ne liittyy kuitenkin kahteen asiaan. Yksi on siihen itse räjähdykseen, että miten se tapahtui, miten se oli mahdollista noin smoothisti niin sanotusti toteuttaa se isku. Ja toinen on ehkä, että miten maailma muuttui sen jälkeen yhtäkkiä tiettyyn suuntaan, ihan niin kuin se olisi jotenkin suunniteltu siihen suuntaan. Kyllä. Ja tavallaan nämä on niin isoja asioita, että vaikka jollekin teorialle, siis vaikka niin kuin tavallaan viralliselle sille, mitä meille on kerrottu, vaikka sillä olisi täydelliset faktat, niin kuin tavallaan mitä millekään elämässä ei ole, niin siltihän sen ympärillä on salaliittoteorioita, koska jollain tasolla on salaliittoteoriat myös, kun maailma muuttuu näin paljon, niin kuin ihmiset haluaa ratkaisuita, ja aina vaan se niin kuin virallinen versio ei riitä. Josta mun mielestä niin kuin päästäänkin tämmöiseen virallisesta versiosta puheen ollen, niin yhteen niin kuin mun mielestä tämän hetken mielenkiintoisimmista salaliittoteorioista, ja sellaiseen, joka on niin kuin vähän humoristinen, mutta myös vähän huolestuttava. QAnon. Niin, mä en tiedä, mikä toi on. Mä en seuraa mediaa niin tarkkaan. Ehkä jotain kyllä. Joe Rogania, no, mutta se on ainoa media mulle. Media, varsinkaan perinteisestä mediasta tämmöistä tarinaa ei kannata seurata, koska varsinkin jenkki tiedotusvälineet, nehän niin, teurastaa tämän tarinan joka kerta, kun ne on semmosia niin, 60-vuotiaita tuottajia sieltä tämän tyylisiä, jotka yrittää internetin syövereistä kalastella tietoa, ja nehän niinku mehän vaan kykenee ymmärtämään sitä. Niin. Ja se tähän sikeää semmoiselta keskustelupalstalta kuin 4chan. Joo. Tuttu mesta. Ja tämmöinen käyttäjänimi kuin QAnon. Joo. Koska täällä siellä kaikki ovat juurikin Anon, eli anonyymejä. Ja tämä lähti siitä, että Trumpin sisäpiiriläinen joo. Tiputtelee tiedonmurruja jatkuvasti, mitä Trump oikeasti niin kuin suunnittelee. Ja se pitää sanoa, että se pitää näyttää ulospäin hyvin niin paljon erilaiselta ja vähän esittää tyhmää ja semmoista sekopäistä joskus jopa. Mutta sisäpiirissä hän on niin valmistelee pommia koko ajan, että hän räjäyttää kaikki perinteiset niin instituutiot palasiksi ja paljastaa kaikki pedofiilit ja korruptoituneet poliitikot ja tapa niin diplomaatit ja muut ja hän aina tiputtelee sinne vähän väliä niin tiedonjyväsiä ja tästä on monta yksityiskohtaa, voidaan mennä niin yksittäisiin tarinoihin, mutta päätapauksessa siis sisäpiiriläinen kertoo koko ajan niin vähän mitä Trump suunnittelee siellä oikeasti siellä sisällä ja miten hän on supernero. Ja onko tämä äijä, joka on siellä 4chanissa, niin onko se vähän niin kuin pro-Trump, eli Trumpin puolesta? No siis yrittää tehdä Trumpista uuden Jeesuksen. Joo, niin siis messias-kompleksi siinä on kyseessä pahasti. Se, että onko se edes yksi kaveri, niin siitä on erimielisyyttä. Se on muutaman kerran koska nyt puhutaan niin inhimillisistä ihmisistä, jotka viettää aikansa 4chanissa, niin se muun muassa jossain vaiheessa vahingossa postasi salasanansa, ja sit se on niin muut tietenkin akkautia. Ja tähän liittyy siis tosiaan niin inhimillisiä virheitä. Ja tähän QAnoniin, jossa niin puhutaan tämmöisestä, että storm is coming, tämmöinen, että joku tämmöinen myrskypäivä koittaa. Joo, winter is coming. Niin, no vähän just näin. Siis se QAnonin, niin kuin, mun suosikkiasia QAnonissa on se, että tavallaan, siihen liittyy muutama ihan oikean elämän ikävä tapaus, mutta tavallaan, koska se on niin out there, niin siitä on kaikkein mukavinta puhua salaliittoteorioissa, kun ei ole sellaista painetta, että hei, niin nyt tässä on myös oikein elämän asioita, joissa ihmisiä saattaa tuntea peissä. Jos sä uskot QAnoniin, niin you're pretty far gone tavallaan. Mm. Se QAnonin niin alkujyvä on semmoinen kuin Pizzagate.
mikä oli tämmöinen niin aikaisempi salaliittoteoria, missä tämmöisessä Washington DC-läisessä pizzeriassa, niin sen niin kuin kellarissa pidetään jotain niin kuin lapsia tai jotain muuta, ja niitä käytetään rituaalisesti hyväksi, niin kuin demokraattien tämmöinen johtohenkilökunta käytetään rituaalisesti hyväksi. Joo. Ja se, sen pohjalta, ja se päätyi niin kuin ikävästi, mutta onneksi ei verisesti, sinne pizzaravintolaan, joka siis ei ole mitään tekemistä. Onks tää se asia, missä se Alex Jones... Joo. Muun muassa. Joo. Mut siinä on jotain kuvia, eikö se ole? Joo, ja siis sehän oli tosi outo, kun ne jo julisti sen onnistuneeksi. Et nyt niillä on todistusaine, tai Alex Jones julisti monta kertaa, hänellä on vedenpitää todistusaine, ja sitten on nyt tästä... Äijä, kun vähän flipan. Ja se on, mä luulen, että se on ollut aina flipan. se... Se siis niinku Alex Jones on itse yksi aihe. Joo, mennään. Joo, mut Pizzagateissa kuono, niin se ei kuunnakaan niinku mitään todellista kontekstia. Ne on ihan niinku kokonaan keksittyä. Mutta mun suosikki kuonon yksityiskohta on se, että kuonon uskoo, että yksi Trumpin, kun Trump on suunniteltu tätä 90-luvulta saakka, ja yksi Trumpin suurista liittolaisista on JFK Jr., ja JFK Jr. on siis John F. Kennedyn niin poika, joka kuoli 90-luvulla. Nyt en muista, kuoliko lasketteluonnettomuus vai pienkoneonnettomuus, mutta jossain tämmöisessä onnettomuudessa kuoli. Ja silloin oli semmoinen lehti 90-luvulla kuin George, nimetty George Washingtonin mukaan. Ja se oli tämmöinen aikakausilehti, se oli tämmöinen rikkaan lapsen tämmöinen idea, mitä aina Jenkeissä välillä tulee. Ja se George-lehden idea oli olla vähän niin kuin puoliksi playboy ja puoliksi niin kuin poliittinen lehti. Ja sen kannessa oli niinku kauniita naisia, ja sitten joku niinku kuva Lincolnista niinku niiden käsissä. Ja sitten siellä sisällä oli vähän niinku haastatteluita sitä niinku FHM-malleista, mutta myös vähän politiikkaa. Ja siis se on tämmönen niinku, se on just tämmönen pre-9-11 maailmaan, kun niinku tää niinku suurella massakulttuurilla ei ollut parempaa tekemistä, kun niinku käyttää rahansa tämmöisiä projekteja. Ja se on niinku, se on hirveän hauska lehti, ja semmonen niinku just tällä, kun säkin naurat, kun mä kerron sille, kuoron ottaa sen täysin vakavasti, niiden mielestä oli semmonen tavallaan sellainen julistuskirja sille, mitä Trump tulee tekemään. Ja ne uskoivat, että JFK Jr. ei ole kuollut. JFK Jr. feikkasi kuolemansa, jotta se pystyi niin kuin, tavallaan varjoista auttamaan Trumpia eteenpäin. Ja sitten, tämä on se uusin muutos joku vuosi sitten, ne bongas semmoisen jonkun vanhansa, tämä floridilainen mies, jolla on vähän niin kuin partaa, joka oli paljon niissä Trumpiin, kun se pitää niitä semmoisia seminaareja. Joo, rallyja. Fundraisereita. Ja niissä, jos sä tulet aikaisin, niin sähän pääset telkkariin, kun sä saat sen paikan sieltä sen Trumpin takaa. Ja siellä on tämmöinen parrakas mies, niitä on muutamia ihmisiäkin käynnissä paljon. Ja ne bongaa sitä parrakkaan miehen. Ja se on siis joku, se on täysin tunnistettu, se on ihan joku normaali mies Floridasta. Ja ne sanoo, että he's on se JFK Jr. Ja sitten ne alkoi vertailla niinku kuvia, että sä tää, että on JFK Jr. Ja ilmeisesti tää kundi, niinku aluksi sillä, että hän ei ole JFK Jr. Mut sit se oli sillä, että no tavallaan nyt se ei enää suostu kieltää sitä. Ja se on ilmeisesti jonkin verran käynyt niinku seurustellu kuonon kannattaja naisten kanssa, joiden mielestä on hirveen hienoa, kun ne saa niinku tapata sitä niinku siinä salaliitteessä mukana olevaa ihmistä. Et saa niinku kaikkien näiden vuosien jälkeen niin vihdoinkin sun massiivinen salaliittoteoria paljastuu sillä, että sä vaan menet sinne Trumpin taakse seisomaan. Sitten joku on you got me. Kaikkein niinku 50 vuotta, you got me. Tossa tulee vaan mieleen se, että kun varjon takaa, tiedät, se auttaa, niin tarkoittaako se sitä, että sä oot oikeesti jossain niin kuin kirjaimellisesti varjon takaa? Joo, joo. Silleen, I'm helping you. Sitten se on niin suosittu, hei, oot sä John F. Kennedy Jr.? Mä oon silleen, en. Joo, lähden yks treffeille. Mä oon silleen, mitä sulla on näin vähän rahaa? Mä oon silleen, no, kyllä sä tiedät, George-lehti oli aika kallis juhlasta. No, mutta sehän se juttu siinä onkin, että siis tämä, niin kuin mä sanoin, tämä on niin absurdi, että tähän ei niinku oikein voi lähteä mukaan edes vitsillä, mutta että se hauska juttu mun mielestä siinä on se, että John F. Kennedy Jr., hän on tämmöisen niin kuin yhdysvaltalaisen suurperheen lapsi, hän on multimiljonäärejä, ja se idea siitä, että se olisi 20 vuotta, kun sitä ennen se on viettänyt koko elämänsä niin kuin tapailen malleja ja perustaen näitä tämmöisiä FHM-politiikkalehtiä, että se olisi sitten niin kuin mennyt jotenkin Floridaan asumaan vai johonkin niin kuin pikkuasuntoon ja auttanut, se on niin kuin, eihän sillä ole minkäänlaista faktuaalista pohjaa. Hei, eikö Batman tehnyt kans Batman Beginsis, että se lähti jonnekin? Joo. Niin Batman on suunnilleen yhtä fiktiivinen hahmo. Tämä on tämä JFK Jr. Oletko huomannut taas, että tuohon tulee jotain niin yhtäläisyyksiä? Tai silleen, että mä en ole itse perehtynyt niin paljon näihin salaliittoteorioihin, koska se on just sellaista, että sit se on endless pit. Ja se ei lopu ikinä. Mutta Jenkeissä just.
Michael Jackson ei ole kuollut, Elvis ei ole kuollut, Tupac ei ole kuollut, Biggie ei ole kuollut, JFK Jr. ei ole kuollut. Se on niin hyvä viide, että kun joku random jätkä kävelee kadulla, sitten joku on se, look, it's Tupac, sitten se vaan menee silleen, Tupac, how are you alive? Sitten joku jätkä on se, mä menen töihin, mitä sä teet? Ja nehän on niinku tavallaan, sehän on jollain tasolla aika viatonta. Oletko te mieltä, että Elvis ei ole niinku kuollut? Mutta kai se huoli just on vähän tämmöisellä niinku gateway drug ideologialla. Että sitten niinku, kuitenkin yhteiskunnan pyöriäksensä, niinku mun näkemys on se, että suunnilleen yhtenäinen kuva pitää olla. Ei mielipiteistä, ne tulee aina olla erilaisia. Mm. On erilaisia taustoja, on erilaisia kokemuksia, on erilaisia poliittisia... Makuasioita. Niin, just näin. Mutta että joku määrä yhteisiä faktoja pitää olla, koska muuten me ei niinku... Me ei voida kanssakäydä. Just näin, koska meillä ei ole minkäänlaista todellisuuden pohjaa. Joo. Esimerkiksi raha on just sellainen yksi kieli, mitä kaikki ymmärtää. Joo, just näin. Kyllä. Se on hyvin symboli. Joo, ja semmoinen, että me kaikki uskotaan, että jos sä kävelet autotielle ja auto osuu suhun, niin ne autot oikeasti on olemassa. Mm. Niin tavallaan, tiedätkö, jotta niin kuin liikennevaloissa kaikki seisoo, kun on punaista ja autoja on paljon, kun kukaan ei ole sillä, että nämä on keksittyjä autoja. Että joku määrä pitää olla sellaista yhteistä niin kuin pohjaa yhteiskunnalle. Ja se on niin pelottavaa salaliittoteorioissa, jos ne alkaa sitä murentaa, ja joidenkin maailma pyörii täysisessä paranoiassa. Sen takia hirveän sopiva sanotaan, että makuasioista ei sovi kiistellä. Mutta niistä ei just sopii kiistellä. Nythän se on mennyt hyvin pitkälle siihen, että nyt kiistellään faktoista. Joo, niin todistetuista faktoista ja kiistellään. Kieltetään siihen aikaan, koska hei, kiistellään esimerkiksi makuasioista. Mun mielestä vanilja ajatella on parempaa kuin makuasioita. Kuuntele. No kummatkin on ihan hyvin. Suklaa-ajatelu on kyllä aika paha. Mutta mennään takaisin tuohon kuonoon. Että okei, se alkoi siitä pizza-hommelista. Ja sitten siinä oli se, että JF Kennedy Jr. oli jeesaamassa sitä. Mihin se on mennyt nyt? No siis, mikä on tää leija? Niillä on pitänyt olla se päätöspäivä. Joo, siis mun suosikin juttu on tää, että monta kertaa nyt julkaisu on tiukan päivämäärä, että miksi ne kutsuu sitä joku The Storm is Coming to, tai jotain judgment day. Joukkopidätyksiä ja jotain. Just joukkopidätyksiä ne haluaa enää, että odottakaa. Yksi oli joskus vuonna 2017 muistaakseni. Ja sit, kun mitä oikein tuu, niin ei mitään. Trumphan on niin tunnistanut ja se on puhunutkin vähän kuvana. Niin. Mitä Trump on sanonut? Tietenkin tykkää sitten, kun ihmiset fanittaa sitä. Niin, mutta mä laitan, että se todellinen hirveä ymmärrys siitä on aika niin kuin heiluva. Niin kuin varmaan monesta muistakin asiasta. Mutta se Jenkeisöisen aikoinaan, mä en muista valitettavasti nimeä tässä, mutta Jenkeisöisen aikoinaan se on uskonliike, joka julisti tämmöistä maailmanloppua. Mm. Ja niissä havaittiin sellainen sosiaalinen ilmiö, että joka kerta kun ne sanoo, että maailma loppuu, ja se ei loppunutkaan, niin niiden kannattaa määrä kasvaa. Ja sehän kuvittaisi, että se laskisi, kun ihmiset alkaisi tylsistyä siihen. Mutta joka kerta niin kun se kasvoi vähän se niiden, ja niin kun sitten seuraajia oli enemmän johonkin se sitten loppui. Niin kuin, mutta tavallaan... Miten tuo on selitetty, että miksi se kasvaa? No sun pitäisi puhua niin jollekin tämmöiselle niin sosiaalitieteilijälle. Mä en niin pysty sitä selittämään. Mutta vähänhän ne puhuu niin fail prophecysta. Tavallaan siitä semmoisesta sen niin kuin jalanjäljistä tai semmoista niin jälkimainingeista. Ja onhan tuossa vähän havaittavissa sellaista, että kyllähän niin kuin, et jos jotenkin semmoinen täysin rationaalisesti asioita pohtiva henkilö päätyisi uskomaan tommoseen, niin kun se on tullut se niin kun päivä ja mitään ei tapahtunut, niin sun pitäisi olla yksi skeptinen. Ja tokan kerran jälkeen sun pitäisi olla vähän sillä, että no, et ei tää niin kun, että jos pizzakuski, jos mä tilaan pizzan ja pizzakuski soittaa mulle, että niin, että mun pitikin tulla Konalaan, että mä oon Korsossa, niin mä sanon, että fine joo, että Konalaan. Ja sitten soittaa hetken päästä, että mä oonkin Kontulassa. Niin siinä vaiheessa mä olin sillä tavalla, että I'm done with this pizza tavallaan, että kiitoksia, mutta että jossain vaiheessa pitää irtisanoa itsensä siitä prosessista. Ja kyllähän se, että ne ihmiset ei irtisano itsensä siitä, niin se on vähän sellainen huolestuttava peli. Mutta onko se osa sitä, että jotenkin on messissä siinä agendassa ja sitten jos niinku myöntää sen, tiedätkö, sen häviön, niin sitten periaatteessa sun viimeiset 2 vuotta tai 3 vuotta, jolloin sä oot seurannut sitä tiettyä liikettä ja sitten sä oot silleen, damn, people will know that I'm a bullshitter. Tiedätkö? Niin. Tai että mä menin lankaan tuollaiseen. Niin, mä luulen, että sä oot vaan niin, jos sä oot niin kuin siinä all in, eka kerran, niin sä murskaa sun koko... Sä oot investoinut liikaa. Kyllä, sä oot hot committed. Yeah. Sulla on 2-7 ja pöytä on täynnä ässiä, mutta pakko vaan nyt laittaa loputkin rahat sisään. Niin, ja siis sehän murskaa sun niin ymmärryksen itsestäsi, jos sä yhtäkkiä ootkin, mä oon niin täysin mukana tässä, nyt ei enää mitään, missä olla mukana, niin... Ja monethan niistä just käytti kaikkea
hölmöili, otti lopärit, teki jotain, niin. Käytti luottokortit maksille. Niin, ne voi, niin kuin hyvin, se oli kynnys nostaa. Että sehän aina teki sen tietoisesti silleen, että kynnys niin kuin nostaa, niin kuin palaa entiselleen on hyvin, hyvin suuri. Mutta ehkä niin kuin, tavallaan niin kuin, mun mielestä meillä on ihan mielenkiintoista keskustella salaliittoteorioista. Ja osa niistä, niin kuin sanottu, on ihan hauskoja. Mutta se QAnon on niin kuin sellainen esimerkki siitä, että kyllä se on niin kuin loppujen lopuksi negatiivinen voima mun mielestä niin kuin maailmassa. Eikä sitä kannata niin kuin liikaa sillä leikkiminen on vähän semmoista, että ehkä mulla on sellainen pelkurin asenne, mutta mun asenne siinä on vähän kuin aikoinaan jollain on niin mustaa magiaan. Että siitä voi tietää vähän, mutta niin kuin ei pidä liikaa sotkeutua tavallaan. Kyllä. Ja pitää sellaiset healthy distance, niin sanotusti. Joo, ja mun suosikki oli se, että kun sehän kertoo tosta hyvin paljon, että nyt joku kyselyn mukaan 40% Trump-kannattajista sanoo, että ei ole mitään, mitä hän voi tehdä tai sanoa. Mikä saisi niin kuin, heitä lopettamaan tukensa hänelle. Mm. Mikä on aika korkea määrä mun mielestä, 40%. No. Ja se vaan kertoo semmoisesta vähän niin kuin siitä mentaliteetistä, mikä siellä valli. Puhutaan hetken Trumpista. Trump on yksi ilmiö. Ja mä voin itse asiassa tähän alkuun sanoa heti, että oudoin asia, me ollaan Jaakon kanssa tästä keskusteltu joskus, niin kuin oudoin asia Trumpista, mitä siitä tuntee kaikki niistä vuosikymmenet, on se, että se ei tykkää juoda alkoholia. Koska se niinku tykkää vai ei tykkää, se ei ole ollenkaan. Sen veli oli alkoholisti, se oli lentäjä ja se oli alkoholisti. Ja se ilmeisesti oli aika paha alkoholisti. Ja Trump päätti jo nuorena sen juttu. Mutta se on semmoinen party boy, varsinkin nuorena se oli semmoinen, oli se niinku aina asshole ja hyvin itsekeskeinen niin. Ja tollaan. Mutta sehän rakastettu, se oli aina kaikissa bileissä, niinku ihan innoissa. Mutta ehkä se veti jotain muuta, kokkeli. Niin. Mutta sehän just sanoi, että se ei vaan niinku... Jos hyvin Trump olta. Sanoo mulle, että se ei vedä kokaiiniin, niin mä en kyllä edes usko siihen, että mä uskon kaikkea muuhun, mitä sanoo. Mutta siihen mä uskon. Se jää vaan, musta tuntuu, että se on kokaiinista jotain. Mä luulen, että se vetää kyllä niitä jonkinlaisia niinku, Adderall tai jotain, mitä ottaa tällaisia. Ainakin joskus on yhtä, että mun mielestä siitä olikin jotain ihan. Että... Mutta Trump on ihmiskuvana niin mainia. Mun suosikin yksityiskohta Trumpista on se, että Trump aikoinaan twiittasi, että I've never seen a skinny person drink Diet Coke. Ja viimeisen 30 vuotta Trump on juonut 6 Diet Cokea päivässä. Joo, ja sit se on oma nappula sen pöydän äänestä, missä vaan, kun se painaa sitä joku tarjolle, vaan tuo sille Diet Cokea lähtee pois. Joskus se suuttu Coca-Colalle yhtiönä. Tätä mä muistan niin tarkasti, mutta tämä ei ole nyt sanasta sanaa. Mutta se oli suunnilleen näin, että Coca-Cola has once again failed as a company. I'll still drink that garbage. Että jonkinlainen sellainen itsetietoisuus siitä, että se ei vaan koskaan lopettaa sitä, mitä sitä. Sehän syö täysin samalla tavalla, kun se söi yksityishenkilöä, niin syö niin kuin pikaruokaa ja silloin niin tietyt asiat, mistä se tykkää pikaruokaravintolassa. Se on ihan niin kuin totaalinen outo lintu. Ja kun se on semmoinen, kuitenkin tavallaan niin kuin sen niin kuin varsinkin mies kannattajille, niin ne näkee sen semmoisena niin kuin poliittisen korrektiusuuden ja semmoisen niin kuin yhteiskunnan feminisyyden... Sellainen vastareaktio. Niin, just näin. Mutta todellisuudessa Trump, eihän se kovin sellainen alfa-kaveri ole. Ei. Se jatkuvasti valittaa siitä, mitä mediassa tapahtuu. Se arvostelee toisten niin kuin naisten vaatteita. Niillä on vahvoja näkemyksiä niin kuin muodista ja ruuasta ja arkkitehtuurista. Ja se niin kuin... Ei se tee asiat, se puhuu. Se on kova semmoista, niin kuin, his all talk. Joku sanoi siitä ilkeästi, että se niin kuin, sanoi silleen ilkeästi takaisin. Ja se on niin kuin semmoinen action man. Niin, että yhdysvaltalaiset presidentit, niin jotka tulee heti mieleen, semmoisen niin perinteisen maskuliinin, se on niin kuin Teddy Roosevelt, jolla oli hyvin semmoinen vahva semmoinen niin maskuliininen ulkokuva. Ja sitten varmaan jossain määrin Reagan, osittain sen takia, kun se oli ollut semmoinen länkkäri B-elokuva tähti, niin sillä oli vähän semmoista... Niin kuin semmoista niin kuin vähän semmoinen Marlboro-mää. Kyllä, semmoinen leuka ja semmoinen olemus. Se oli kuuluisa niistä bitseistä, mitä se kertoi kaikkialla. Oliko se äijä, joka teki vähän, silloin oli joku kohu, se heitettiin Water Lily tai Watergate, se on Nixon. Nixon, okei. Okay. No siis Reaganhan teki niitä tätä high treason rikoksia muun muassa Etelä-Amerikassa, mutta se katsottiin läpi sormeen, koska kylmä sota. Meillä oli varaa tässä hetkessä sitä. Mutta jopa Obama oli semmoinen niin kuin maskuliininen, modernin maskuliininen. Ehdottomasti modernin maskuliininen. Ja Obamasta näkee niin kuin rannalla niitä kuvia. Niin se on semmoinen kaveri, joka niin kuin piti kehostansa huolta. Ja se on semmoinen rauhallinen ja niin kuin amerikkalaiseksi presidentiksi hyvin pukeutunut. Niin eurooppalaisesta näkökulmasta niiden kaikkien pukuja pitäisi niin kuin leikata niin kuin puolet kankaasta pois. Mutta tavallaan niin kuin, ja semmoinen hyvin tyylikäs ja semmoinen
hyvä niinku perhe. Elegantti, just niin. Näin. Ja mut... kyllä, ja esimerkiksi mitä, että jos olisi neuvottelutilanteessa Obaman kanssa, ja se niinku naureskelee ja silleen, we're great to see you. Joo. Ja sit jos sä sanot jotenkin what väärin. What a nice to, niin. Pleasure to meet you. Sit jos sä sanot jotenkin väärin, mä luotan sen jätkän niinku jäädyttää tilanne, pistää sut ahtaalle, sehän niinku ottaa tilanteen haltuun, sillä on se karisma. Kyllä. Mut Trumphan niinku... menee vaikeaksi, se monesti vaan kävelee ulos tai käskee niin reporttereen lähtemään, kun se ei pysty hallitsemaan sitä tilannetta. Ja sit sillä on se ihan hirveä kunnioitus semmoista niin butch-maskuliinista kohtaa. Se ei ole koskaan iloisempi, kun se puhuu urheilijoista tai generaaleista. Mm-hmm. Ja se aina puhuu niistä siellä samaan tapaan, se a great general, one of the best men I know. He came to me with tears in his eyes. He said, Mr. Trump, we had no bullets. Now we have so many bullets. Ja se, on, se aina sanoo, että this general, right from central casting. Se aina kuvailee, kuinka koveita ne on, mutta sitten ne aina alistuu hänelle niissä tarinoissa. Samassa, kun siitä tuli se joku yliopiston tämmöinen jenkkiarvopuolen joukko, jotka ei voittaneet. Niin se puhuu siitä, siitä pelirakentajasta, että oi, se on niin komea mies. Tekis kyllä mielellä sen agentti, se on niin komea mies. Ja se on semmoista hyvin outo. Ja semmoista, mitä mä voisin nähdä itteni vähän vitsailevaan jossain illallisjuhlissa. Mutta että mä en olekaan semmoisen maskuliinisen populistisen liikkeen niin tämmöisenä esikuvana. Ja silleen, että myös presidenttinä, että pystytkö heittämään sarkastista läppää, niin se on toinen kysymys. Niin, en mä tiedä, onko se sarkastista? Niin, sepä just siinä onkin, että onko toi nyt läppää vai onko toi vaan... Enkä mä usko, että sen semmoinen, kun se on ollut elinikänsä niin kuin varakas. Mm. Ja sillä on, niin kuin hirveä, tai sillä on niin kuin erilaisia neurooseja, se on jokseenkin bakteerikammonen. Mm. Mutta sitten toisaalta selvästi niin kuin, tykkää olla suosittu ja tykkää olla ihmisten niin kuin hyväksymä. Mm. Niin en mä niin kuin... Mun on ihan rehellisesti vaikea nähdä, että kukaan meistä, että me voitaisiin jutella Trumpille 3 tuntia, ja se voisi olla aika rehellinen meidän kanssa. Mm. Ja mun arvaus on siis, että tietenkään toista ihmistä voi tietää, eikä taas siinä tärkeää, mitä se tekee poliittisesti. Mm. Mutta niin kuin henkilönä, niin mä luulen, että sitä ei ymmärtäisi 3 tunnin jälkeen yhtään sen enemmän. Mm. Että se on niin sellaisen erilaisen ympäristön ja mun. Joo, ja just sitä. Erikoinen. Mutta tosta pitää sanoa, kun me puhuttiin vähän Obamasta, että Obama silleen vaikuttaa tosi... niin kuin, sellaiset kaverit, jonka kanssa halusit viettää aikaa. Tiedätkö, fiksu ja viisas. Vaikka Obama on niin suosittu ja hyvä käytöksinen ja niin kaikkea, mitä Trump ei ole, niin Obaman administrationin aikaa ammuttiin enemmän ohjuksia kuin Bushin aikaa. Ja Bushin aikaa ammuttiin paljon. Kyllä. Ja toi on yksi sellainen asia, niin kuin mitä monesti niin kuin unohtaa, ja noista asioista ei puhuta. Ehkä mä tiedän sen takia. Niin, mutta se myös johtuu siitä, mihin politiikka on mennyt semmoiseen mitä taas kiltokuviin ja presidentti henkilöistää koko hallituksen toimet, niin silloin me monesti muutetaan, että Bush paska, Obama hyvä, Trump paska. Niin kuin... ja tavallaan semmoisen niin kuin... No, syvempiä keskusteluita, mutta että jossain määrin ihan semmoisen niin imperialistisen tai tavallaan tämmöisen suurvallan johdossa, niin siihen kuuluu semmoinen tietty määrä tavallaan semmoista niin kuin dirty workia ja ehdottomasti se on niin kuin kritiikin arvosta, mutta että se on myös se myös koskettaa Euroopankin sisällä tavallaan niin kuin asekaupasta kaikista alkaen niin tavallaan niin kuin tämä maailman niin kuin, rakenteet on sellaisia, että jos sä oot Yhdysvaltain presidentti, niin tietyt asiat on tuomittavia, olit se kuka tahansa siinä olisi. Ja Obamasta voi sanoa paljon, mutta hän ei ollut mikään valtava idealisti. Hän ymmärsi hyvin tarkkaan ne kaikki realiteetit ja muut, mitkä tulee varsinkin tämmöisessä... Kyllä. Laajassa puhutaan maailman polisoimisesta. Mm. Ja varmaan semmoista niin kuin kampanjaansa... niin kuin vähemmän radikaali ja varmaan niin kuin monissa asioissa haitaksikin, niin semmoiset tavallaan olemassa olevat valtasuhteet ehkä vähän enemmän hyväksyvä kuin monet sen kannattajatkaan uskoi. Mm. Toisaalta se herättää sitten mielenkiintoisen kysymyksen, että et kuinka vaikeasti muutettavia tietyt asiat sitten oikeasti on tässä, että et kuinka niin kuin semmoisia iskostuneita ja minkään yksittäisen poliittisen elimien ulkopuolella olevia, niin kuin tavallaan, että et kuinka semmoisia niin kuin vahvoja tietyt rakenteet maailman. Joo, ja toi väittämä, minkä mä väitin, niin onhan se on vaan semmoinen niin kuin statistinen fakta. Just näin! Ja kuinka paljon sit Obama itsellä oli niin kuin käsiä siihen, se on taas toinen kysymys.
Mut niin, no, siitä, tietenkin linjaukset on linjauksia, joo, joo. Hänen niin, hallinnossa on. Yksi iso asia, mitä sä haluaisi tehdä, niin kuin sulkee Guantanamo Bay, mikä ei vielä suljettu. Mutta siis toi on vaan mun pointti, että et monesti kun me nähdään hyvä tyyppi ylhäällä, niin me voidaan niin kuin oikeasti unohtaa, kyllä, mitä takana tapahtuu. Mä haluaisin, että eikö Guantanamo Bay ollut niin kuin vähän semmoinen republikaaneen juoni, että ne istu siellä itse siellä päätöslautakunnissa. Ja blokkasi sen kaikki päät, niin kuin Guantanamon Bayn sulkemiset, ja sitten kritisoi, kääntyi ympäri ja heti kritisoi Obamaa siitä, että se oliko niin kuin... Tällaista siinä on niin kuin tausta, mutta kyllä se Guantanamon Bay on vaan sellainen totaalinen, niin kuin se Yhdysvaltain politiikan muutenkin epäonnistuminen, ja ne on vaan niin kuin onnistuneet saamaan siitä sen tiiliskiven itselleen, joka niin kuin, se on vaan niin kuin mokailua alusta loppuun. Ja niin kuin tuohon mitä sanoit vielä siitä, että et kieltokuvista ja näin, niin kyllähän niin kuin... Oli poliittinen niin kuin uskomus mikä tahansa, niin ihmisillä vallassa, varsinkin ihmisillä on paljon valtaa, niin kuin Yhdysvalloissa demokratiaksi poikkeukseen vahvassa meidän executive branch, niin kyllähän niillä on taipumus niin kuin joko korruptioon tai sitten olemassa olevien voimarakenteiden niin kuin jatkamiseen, joissa kummassakin on syntinsä. Ja tavallaan mun mielestä semmoinen yleiskriittinen näkemys kaikkeen valtaa kohtaan, vaikka olisi sitten semmoinen sympaattinen niin valtaa pitäjän keskuudessa tiettyjä kohtaa toisia vastaan, on aina semmoinen terve lähtökohta. Että kun lähtökohtaisesti kukaan niistä ei ole sun kaveri. Kaikilla on oma agendansa. Niin, ja vaikka tekisi kaiken sun puolesta, ne ei ole sun kavereita, vaan ne palvelee sua tavallaan. Se on niinku demokratian idea. Anarkia. Joo. Ja toi mun mielestä on äärimmäisen mielenkiintoinen. Silleen, että niinku, mä näkisin äijän, että susta tulisi hyvä politiikko. Musta tulisi hyvä politiikko. Suskin tulisi hyvä. Meistä kaikista tulisi hyvä politiikko. Mä puhun meistä. Niin mä näen... Tai syy, miksi mä en halua politiikkaan, on silleen, että siinä on niin vähän, mitä sä voit itse oikeasti vaikuttaa, niin kuin sun omat tekemiset, mutta sit sä joudut ottaa vastuut muiden ihmisten tekemisistä. Mikä on mun mielestä silleen aika rasittavaa. Silleen, mun puolueen tätä mieltä, I guess I have to do this. Tai siis niin kuin ihan sama, missä kontekstissa sitä sanotaan. Niin, onhan semmoista kompromissien tekemisen kautta. Niin, ja kyllä Suomessa on semmoinen... Jonkun se pitää tehdä kuitenkin. Suomessa on semmoinen yksilö vs. kollektiivi tuossa politiikassa. Olisi paljon hyviä puolia, mutta on sitten tietenkin huonoja puolia. Meille ei nouse semmoisia karismaattisia despootteja. Just näin, ja semmoinen tietty tylsyys ja tietty semmoinen, että päätökset tehdään vähän sillä lailla. No joo. No nyt on tykkönen aika semmoinen karismaattinen. Niin siis... Niin kun... jos niin sanot. No comment. Mutta mä haluaisin vielä sanoa yhden asian, ja voitte kommentoida tätä. Ja mä puhuin mun faijan kanssa, meillä on tosi diippejä keskusteluja. Mä kelasin joku päivä tuoda mun faija itse asiassa tänne niin juttelemaan. Se on ollut Bangladeshin merivoimien taistelusukeltaja. Ja se on niinku... Okei, mä en viitti sanoa tätä läppää, mä heitän myöhemmin tätä. No anyway, sä voit ajatella, mihin se liittyy. Se on imami. Mut siis, mun pointti on silleen, että me tultiin sellaiseen johtopäätökseen, että politiikka, voima, ihmiset niinku gravitates towards. Et siinä on vetovoima. Niinku vallalla on vetovoima. Ja siinä haluaa hyviä ihmisiä, siinä haluaa huonoja ihmisiä. Hyvät ihmiset ei ikinä edes ajattele sellaisia asioita, mitä huonot ihmiset on valmiit tekemään. Älä se mun pointti. Sen takia sinne, ne huonommat ihmiset, niillä on paremmat strategiat. Ne, jotka on valmis heittämään niinku moraalin ja morkikset ja kaikki tällaiset pois, vaan sen takia, että pääsisi niinku ylemmäksi. Niin, totta kai niillä on enemmän keinoja, työkaluja, strategioita. Niin. Ja juoni. Niin, sitä Machiavellin prinssiä. Joo, toi on hirveän kyyninen ja aavistuksen mustavalkoinen tapa ajatella maailmaa. On se varmaan, mä luulen, että nykyään on niin vähän... politiikka on enemmän tiedettä ja varsinkin niin kuin, niin kuin äänestyksiä ja tuommoisia käytetään enemmän strategiaa ja analytiikkaa kaikenlaista tuollaista. Ja mä luulen, että siinä on niin kuin semmoisia niin kuin eroja myös poliittisissa kulttuureissa. Ei mitenkään sillä lailla, että jossain on parempi, jossain on huonompi, mutta ihan niin kuin temppujenkin tasolla. Että semmoinen temppu, mikä toimii jossain maassa, niin ei välttämättä toimi tavallaan toisessa. Tai toisessa kaupungissa ei välttämättä toimi toisessa. Mutta onhan se totta, että kyllähän semmoinen... Niin kuin, monesti se, mikä politiikassa on helppoa, ei ole aina oikein, ja monesti se, mikä on oikein, ei ole aina helppoa. That's what it is. Hei, puhutaan vielä näistä kulteista. Mä haluaisin niin kuin semmoinen pieni räppi tähän. Et noi salaliittoteoriat kuulostaa siltä, että siinä on tietty jengi, tietty kultti, joka tekee. Kuuluuko jokainen ihminen johonkin kulttiin, vai onko se vaan sellainen... Miten sä näet sen asian? Meillä on omat... Tämä on eksistentialistista.
Kuulutaanko me kaikki johonkin kulttiin? No ei, ei olisi mun mielestä. Voi siis niinku... Siis ihan niin se yksinkertaisemmalla tasollansa, niin kulttihan on... Eikö kultti ole vähän niin kuin vallankumous ja eikö vallankumouksellinen ja terroristi, että se on vähän niin kuin aina katsojan silmissä. Eikö kultti ole vähän sama, että uskonto ja kultti tai poliittinen liike ja kultti on vähän niin kuin katsojan silmissä. Ja niin kuin, mä toivoisin, että me ei kaikki puhuta kulttiin. Ja varmasti voi jostain tästä kuluttajayhteiskuntaa kriittisestä näkökulmasta sanoa, että me kaikki kuulutaan niin kuin ostamisen kulttiin. Tai tavallaan jonkinlaisen tämmöisen mediakulttiin. Mutta että kyllä mä niin kuin... Tässä niin monessa asiassa mä oon sellainen pohjimmiltaan optimisti, enkä mä näe tämän kulttiin. Eikö kulti vähän idea on, että se niin kuin, ohjailisi sun päivittäistä käyttäytymistä niin paljon, että sä omistaudut jollekin tietylle asialle. Niin. Me omistaudutaan varallisuuden hankintaan. Tai minä omistaudun. Mä näen silleen kultin ja uskonnon eron siinä, että kultti on semmoinen... Kultissa yritetään todistaa sun jäsenyyttä tai sitä, että sä kuulut siihen. Niin. Siinä on tietynlainen tarve, että sä haluat näyttää sun lojaalisuutta. Ja kyllä. Se natsismi on kultti. Niin. Sä todistat, kuinka natsi saa tekemällä niitä asioita, mitkä tekee susta natsin. Joo. Ja kaikki, mitkä ei tee susta natsiin, niin on niinku semmoista vähäteltyä tai huonoa niin. asiaa, tietysti. Mut sit taas uskonnossa yleisesti, niin se on vähän siinä ja siinä, mut uskonnossa ei kuitenkaan... Mä ainakin toivon, että se on tällaista, että ei kuitenkaan haluta, että me ollaan kopioita toisista. Joo. Vaan että siinä on tietynlainen uskomus, joka sitoo, ja sitten jokainen saa niin kuin kuitenkin edustaa itseensä tai ilmaista itseensä omalla tavalla, että on ainutlaatuinen, ja se on mun mielestä kaunis asia. Mutta kultissa taas, sinä, you don't matter, the cult matters. Tiedätkö, se ei, mä kuvittelen, että on vähän myös olosuhteistakin. Joo. Uskonto joissain määrin on myös palvelu sellaisena. Sitovana voimana, vaikka jossain niitä satoja vuosia sitten ollaan oltu jossain metässä asumassa. Mm. Se on ollut myös semmoinen sitova luottamusvoima ja nythän se on enemmän semmoinen sosiaalinen väli. Niin. Tätä, se oli sitä silloin. Kyllä. Nyt me ollaan päässyt tähän meidän ohjelman loppuun. Ja ensinnäkin mä haluan kiittää teitä, mä varmaan kiitän lopuksi vielä. Mutta vikat sanat, onko jotain mitä jäi sanomatta? Jotain, mikä on semmoinen? Salaliittoteorioilla on niinku mielenkiintoinen asema yhteiskunnassa, mutta mä tukeudun tähän, että lähtökohtaisesti, vaikka skeptinen jotain asiaa kohtaa, niin niinku vahvin rajamaille kannattaa mennä on niinku agnostiikka. Yksittäinen ihminen on vaikea tätä maailmaa selvittää edessä niinku jatkuvia mysteereitä, ja se on tärkeää, että me jaetaan tietyt faktat. Ja niinku, semmoinen hyvin varovainen asenne tähän, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, mustaan magiaan on mun mielestä niinku, se on tervettä. Kyllä. Mä sanoisin, että älä noudata niitä tai kun lähdet selvittämään jotain uutta, niin koetat tuoda mahdollisimman vähän omia uskomuksiasi mukaan. Juuri näin. Ja kun kulutat mediaa, älä kuluta sitä oikealta tai vasemmalta. Omat arvot pitää olla hyvä, mutta älä ole naimisissa minkään puolueen kanssa. Just. Ja jos on semmoinen fiilis, että mä haluan, että tää on lopputulos, kun jotain lukee, niin sitä ei ehkä pysty muuttaa itsessään, mutta se kannattaa niin tiedostaa siitä. Kun alat lukemaan artikkeleja Maisa Torpasta, älä lähde siihen sillä mielellä, että hän on paskeja. Ja tosiaan, jos JFK Junior tulee vastaan Tinderissä, niin ei muuta kuin swipe right. Tuohon on hyvä lopettaa. Hei, mä haluan kiittää äijää. Kiitos. Ja Kassu, ja te olette aina tervetulleet tänne puhumaan lisää. Ja mun mielestä, että sä salaliittoteoria, mä katson sitä silleen, että interesting. Ja pitää olla skeptisyyttä, pitää olla niinku the other side, tietsä, vähän niinku balanssaa sitä. Mut se on ehkä se kysymys, että mitä on se oikein balanssi siinä hommassa. Joo, laita kamera pois, niin mä voin kertoa, että mä oon oikeesti. 'Kiitos Kassu ja Jaakko. Oli erittäin mukavaa keskustella teidän kanssa. Ja nämä kaverit on kyllä älyttömän fiksuja. Ja Kassu, I got your back dog. Ja jos tää on eka kerta, että sä katsot näitä videoita, niin muista tykkää, jakaa ja seuraa tätä kanavaa. Stay blessed.